Kun mun tyttöystävä ei ole suomalainen. Niin. Ja hän on Suomen kansalainen. Mutta hän on niin kuin ulkomailla syntynyt. Minkä maalainen hän on? Hän on intialainen. Jaa. Mitä se tyttöystävä on siitä mieltä, että sä tämmöiseen valkonationaaliseen liikkeeseen haluaisit liittyä? No hän pelkää, kun hän ei niinku halua itse ottaa politiikkaa osaa, niin hän niinku, mutta kyllä hän niinku ymmärtää mun kannat, kun mä oon somessa niin näkyvästi ja hän tietää ne kaikki kannat kyllä, mutta niinku... Mun mielestä se on vähän väärin sun parisuhdetta kohtaan, jos sä liityt semmoiseen liikkeeseen, joka tarvittaessa haluaa hänet maasta pois. Mutta hän on Suomen kansalainen ja hän on niinku huippukoulutettu ja huipputöissä täällä suuryrityksessä. Ja... Ei se tee hänestä suomalaisesta. Ja mä olen sitä mieltä, että on väärin, että Suomen kansalaisuutta on ylipäätänsä myönnetty, ei suomalaisesta. Vaikka on 10 vuotta ja kielitaito ja... Niinku... Suurin osa maahanmuuttajista on täysin rauhanomaisia, jotka eivät tehneet rikoksia, mutta ei ne siitä huolimatta suomalaisia. Mutta saisiko hän olla ilman Suomen kansalaisuutta kuitenkin tässä huipputyössä ja olla täällä niinku, vaikka ollaan pysyvällä viisumilla tai... Meidän ohjelma ei tunne semmoista kuin pysyvä oleskeluoikeus, että kaikki oleskeluluvat ovat väliaikaisia sinimustaa Suomessa. Joo. Eli tämä voi estää mun puolueen jäsenyyden. Sun kannattaa itse miettiä syvällä sisimmässä, että onko se ihan moraalista sun tilanteessa sitten tehdä näin. No minä olen täysin, että kyllä on. Me ei haluta missään vaiheessa rikkoa perheitä puoluetoiminnan takia. Ei me naimisissa ole, me vaan niinku ollaan poika- ja tyttöystävä. Mutta niinku... No kyllä minä voin sen sanoa, että hän on sanonut, että hänkin on itse sanonut, että Suomen tilanne on sen 10 vuoden aikana, mitä hän on täällä ollut, on huonontunut huomattavasti. Niin, varmasti moni maahanmuuttaja on samaa mieltä. Mutta sillä on merkitystä sen kannalta, että meidän poliittisen toiminnan keskiössä on meidän oma kansa, suomalaiset etnisenä ryhmänä, ja ei me voida lainata ulkopuolelta tänne liittolaisia pelastamaan maata meidän puolesta. Mutta jos on kyse oikeasti huippuosaajasta ja huipputyöntekijästä... Kaikki on omasta meistä huippuosaajia. Mutta jos palkka on niinku 10 000, niin mitä sitten? Ei se tee sillä suomalaista. Niin, mutta siis, että jos joku tuo huippuosaamista suomalaisen suuryrityksen ulkomailta ja palkkaa niinku 10 000 luokkaa, niin eikö sekään niinku... Kyllä mä sen ymmärrän, että ei kansalaisuutta välttämättä tarvitsisi myöntää, mutta eikö saa niinku tulla töihin huippuosaajana tarjoamaan oman huippuosaamisensa, vaikka Nokian käyttöön nyt. Se on sen ajan maahanmuuttoviraston tehtävä hakea semmoisia lupia ja perustella sitä, että miksi Suomen pitäisi saada Euroopan ulkopuolisia kansoja. Mutta kyllä se seula tulee olemaan hyvin tiukasti, valitettavasti. Mutta ajatteletko niin, että yhteenkään suomalaisen suuryrityksen, vaikka nyt Nokia, joka on suurin, niin ulkomailta ei saisi tulla Suomeen töihin Nokialle huippuosaajia, IT-insinöörejä? No me on hyvin samainen suhtautuminen, mitä vaikka Etelä-Korealla on. Nehän eivät myönnä myöskään pysyviä työviisumeita, vaan ainoastaan muutaman vuoden mittaisia. Mutta ei tämmöisiä yksittäisiä komennuksia. Aina henkilö, jolla on pysyvä oleskelulupa Suomessa, on Suomen kansalainen, koska tämä on suomalaisten kansallisvaltio. Tämä ei ole mikään työpaikka, minne kaikki on tervetulleita, kun haluaa. Mutta onko Etelä-Koreassa tosiaan näin, että vaan muutaman vuoden viisumeilla? Kyllä. Johonkin Samsungille? Se on pääasiallinen tapa, miten ulkomaalaiset tulee sinne sisään. Ja ne on pari vuotta ja sitten se ehkä uusitaan, mutta onko siellä niin tiukka? On. Mutta Etelä-Korea on maailman kehittynein valtio näin niin teknologian ja yli 95% eteläkorealainen. Kyllä. Ihan totta. Onpa erikoista. Mutta tiedätkö, onko siellä, että se parin vuoden viisumi uusitaan aina uudelleen ja uudelleen jollekin huipputyöntekijälle? Ei se mikään itsestäänselvyys ole. Ja jos on huono taloudellinen tilanne, niin ei voi oikein perustella mitään viisumien jatkamisia, jos on kotimaisia työttömiä. Joo, tuo oli mulle uutta tietoa, mutta... Ja et se, jos sä lähdet jonnekin Lähi-idän maahan tämmöisenä erityisasiantuntijana, niin et sä tule ikinä samaa kansalaisuutta ja sä oot pienellä komennuksella muutaman vuoden, mitä sulle myönnetään. Se on totta. Jos myönnetään. Ja sitten tää sun esimerkki, että no tää on tosi kiva, se maksaa paljon veroja, se ei koskaan raiskannut ketään, niin hän kuuluu kansaan, mihin kuuluu 1,2 miljardia ihmistä. Ja kaikki kun me otetaan tänne, jotka on tosi ahkeria ja kivoja. Ja 300 miljoonaa sieltä. No ei todellakaan, vaan ne absoluuttiset huippuyksilöt. No niitä absoluuttisia huippuyksilöitä on varmaan kymmeniä miljoonia Intian kokoisessa valtiossa, ja mä haluan niitä tänne. Ne ottaa tosi paljon omaa maansa. Joo. Sitä ei ole enää Suomi sen jälkeen, jos täällä on koko ihmiskunnan huippuyksilöt paikalla. Voi hitto. Niin. Mutta arvostatko sä mun rehellisyyttä, että mä kerroin tän? Totta kai, kyllä tämmöistä asiat pitää tietää. Joo. Koska tää on ihan julkista tietoa kuitenkin. Niinku. Mutta mun ongelma on ne Lähi-idästä ja Afrikasta tulleet nuoret miehet, joita täällä on. Ne on ne mun ongelma. Ja mun ongelma on se, että suomalaisten suhteellinen osuus maan väestöstä laskee joka vuosi.
Se on ihan sama silleen, että onko se Abbasi vai intiaani, intialainen, joka tänne tulee. Kyllä se kasvattaa sitä väärää puolta. Joo. Hitto, mun väittelytaidot alkaa loppumaan sun kanssa. Totta kai tämmöisiin eurooppalaisperäisiin ihmisiin suhtaudutaan vähän eri tavalla, johtuen ihan siitä, että esimerkiksi Pohjolassa on ollut Ruotsin ja Norjan suuntaan aina rajat auki. Enkä mä näe, että esimerkiksi Lapissa se, että on ollut ruotsalaisten ja suomalaisten tai suomalaisten ja norjalaisten välisiä liittoja, ne on suoranaisesti uhannut suomalaisten osuutta maan väestöstä. Se on ollut siihen aikaan mahdollista, koska ne sekoittumisetkin, mitä on tapahtunut, ne on ollut muiden eurooppalaisten kanssa. Nykyään siihen ei voi enää luottaa, vaan ihmiset tuodaan. Ei ole semmoista paikkaa, mikä olisi niin kaukana, etteikö sieltä Suomeen löytäisi. Sitten pitää olla paljon tiukempi, mitä koskaan aiemmin. Onko hirveän paha? Joo. Pari portugalilaista nationalistia olisi etelä. Joo, ilman muuta.